Niinku täällä on vitsi luottua, mikä on niinku ihan vitsin verran joku tyrmäytys. Mä veikkaan, että se on toi sen kulmaottelija. Ne valot pois, toi valo häiri. Te päättyy ihan varmaan tyrmäykseltä. Mä toivon, että se tyrmäys. Toi on niinku videoaikana, vaikka mä pystyn näyttämään sitä, mutta joo. Se äsken vittu. Mä oon vielä koton. Yksi ottelu, sit sen jälkeen on mun ottelu. Ainakin toiseksi viimeinen ottelu, ja mulla on nyt nyt kohta. Mut punaisen kulma-ottelu hävitä 100% todennäköisesti. Virmo toi TP. Toi hekki on ihan virrassa. No okei, ei se kovinkaan virrassa, mutta tuo on nyt vaan 232 ihmistä. Mutta oikeesti tuolla pitäisi olla monia tuhansia. Oikeesti me ottaa on parempi kuin Ice Skates. Et ihan helposti. Paitsi että tuossa on selostus, mutta se on englanniksi sitä. Joo. Mutta joo. No en mä ehkä jaksa jättää tätä videoa.